want eat food something, only send me before. Okay. Tässä nyt on tätä meidän katua sitten niinku ilta-aikaan. Ei tässä kauhia jytke ole. Tuossa on ihan hyvä, kun tuossa on tuo ravintola. Tuonne päin on sitten baareja. Niin kauan kuin paloja riittää. Ja tässä oli tällainen Annika, kun teki ja tullut moperilla tähän. Ja Tipi ottaa tuosta vähän vielä itsellensä aukkapalaa. Minen sellaista juuri tarvitsee. Ei muuta kuin hyvää yötä.